Samaani tulee luokseni jostain henkimaailman ja ihmiskunnan välimaastosta. Vaivun usein transsiin. Mutta se voi johtua ihan vain valtavasta, vuosikymmeniä kestäneestä univelasta. Univelkaa, joo. Olen syrjään vetäytyvä tarkkailija luonteeltani. Sillä on tommoset niinku jänskät korvikset. Kato. Ja saman tien kun sanon tämän, mieleeni pursuaa hetkiä, kuten samaani poseeraamassa alaston kuvassa. Hän on ollut jossain alaston kuvassa. Joo, mä kuulin kyllä. Tämä liittyy aivan varmasti siihen, että en tuonne käsitettä ollut. Tämä samaani ei ole alfamies. Samaanin tehtävä on seistä edessäsi, purun sarvet päässä, ja sanoa, on ok tehdä jopa näin. Mulla on vuodessa vaan yksi kesäloma. Satanut sitä puolet jo tosi kiva. Mä oon tehnyt töitävä napinana. Mulla on sotkunen grilli ja takapiha. Ja mä päätän, että on nyt Costa Rica. Sade pilveet, en voi pyytää mene pois. Mä tiedän tän. Tiedä, sä voit tietää tän nyt jo. Jolla kyllä toivo vois. Älä tuu siihen roppaa mun tunnelmaa. Mitä eilistä juttua jankuttaa? Voit sä vetää suupielet ylöspäin? La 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 la. Älä tuu droppaa mun tunnelmaa. Älä tuu droppaa mun tunnelmaa. Älä tuu droppaa mun tunnelmaa. Sadepilvet en voi pyytää mene pois, mut yhden tiiän, jolta kyllä toivo pois. Älä tuu siihen droppaa mun tunnelmaa.